Patience, my friend, unlocks progress. Kärsivällisyys, ystäväni, avaa edistystä. Small steps, big journeys. Pienin askelin, suuria matkoja. Embrace the journey, not just the goal. Hyväksy matka, älä vain päämäärää. Time ripens all things. Aika kypsyttää kaiken. Don't rush, learn to wait. Älä kiirehdi, opi odottamaan. Growth takes time, be patient. Kasvu vie aikaa, ole kärsivällinen. Every moment, a chance to grow. Jokainen hetki, mahdollisuus kasvaa. Success whispers, if you listen. Menestys kuiskaa, jos kuuntelet. The best fruits ripen slowly. Parhaat hedelmät kypsyvät hitaasti. Patience is a quiet strength. Kärsivällisyys on hiljainen voima. Learn from delays, gain insights. Opi viivytyksistä, hanki ymmärrystä. Steady progress leads to mastery. Tasainen edistys johtaa mestaruuteen. Your time will come, keep trying. Sinun aikasi tulee, yritä jatkuvasti. Keep going, don't give up. Jatka eteenpäin, älä luovuta. Patience helps you see clearly. Kärsivällisyys auttaa näkemään selkeästi. The seed needs time to sprout. Siemen tarvitsee aikaa itääkseen. Allow yourself grace and time. Anna itsellesi armoa ja aikaa. Quiet perseverance wins. Hiljainen sinnikkyys voittaa. Trust the process, it works. Luota prosessiin, se toimii. Even mountains were built slowly. Jopa vuoret rakennettiin hitaasti. Your effort compounds over time. Vaivannäkösi kertautuu ajan myötä. Celebrate small victories. Juhli pieniä voittoja. Patience is a virtue, a true one. Kärsivällisyys on hyve, todellinen. Don't compare your chapter 1. Älä vertaa lukuasi 1. Bloom where you're planted. Kukoista missä olet istutettu. The river carves the canyon. Joki kaivertaa kanjonin. One day at a time. Yksi päivä kerrallaan. Patience brings rewards. Kärsivällisyys tuo palkintoja. Keep your focus, stay strong. Pidä keskittymisesi, pysy vahvana. Slow and steady wins the race. Hidas ja tasainen voittaa kilpailun. Wisdom grows with time. Viisaus kasvaa ajan myötä. Let your efforts mature. Anna ponnistelujesi kypsyä. The dawn will break. Aamunkoitto sarastaa. Patience is the foundation. Kärsivällisyys on perusta. Wait for the right moment. Odota oikeaa hetkeä. Each day brings you closer. Jokainen päivä tuo sinut lähemmäs. Trust the unfolding of life. Luota elämän avautumiseen. Persistence conquers all. Sinnikkyys valloittaa kaiken. Be kind to yourself also. Ole ystävällinen myös itsellesi. Patience, my friend, unlocks progress. Kärsivällisyys, ystäväni, avaa edistystä. Small steps, big journeys. Pienin askelin, suuria matkoja. Embrace the journey, not just the goal. Hyväksy matka, älä vain päämäärää. Time ripens all things. Aika kypsyttää kaiken. Don't rush, learn to wait. Älä kiirehdi, opi odottamaan. Growth takes time, be patient. Kasvu vie aikaa, ole kärsivällinen. Every moment, a chance to grow. Jokainen hetki, mahdollisuus kasvaa. Success whispers, if you listen. Menestys kuiskaa, jos kuuntelet. The best fruits ripen slowly. Parhaat hedelmät kypsyvät hitaasti. Patience is a quiet strength. Kärsivällisyys on hiljainen voima. Learn from delays, gain insights. Opi viivytyksistä, hanki ymmärrystä. Steady progress leads to mastery. Tasainen edistys johtaa mestaruuteen. Your time will come, keep trying.
Sinun aikasi tulee, yritä jatkuvasti. Keep going, don't give up. Jatka eteenpäin, älä luovuta. Patience helps you see clearly. Kärsivällisyys auttaa näkemään selkeästi. The seed needs time to sprout. Siemen tarvitsee aikaa itääkseen. Allow yourself grace and time. Anna itsellesi armoa ja aikaa. Quiet perseverance wins. Hiljainen sinnikkyys voittaa. Trust the process, it works. Luota prosessiin, se toimii. Even mountains were built slowly. Jopa vuoret rakennettiin hitaasti. Your effort compounds over time. Vaivannäkösi kertautuu ajan myötä. Celebrate small victories. Juhli pieniä voittoja. Patience is a virtue, a true one. Kärsivällisyys on hyve, todellinen. Don't compare your chapter 1. Älä vertaa lukuasi 1. Bloom where you're planted. Kukoista missä olet istutettu. The river carves the canyon. Joki kaivertaa kanjonin. One day at a time. Yksi päivä kerrallaan. Patience brings rewards. Kärsivällisyys tuo palkintoja. Keep your focus, stay strong. Pidä keskittymisesi, pysy vahvana. Slow and steady wins the race. Hidas ja tasainen voittaa kilpailun. Wisdom grows with time. Viisaus kasvaa ajan myötä. Let your efforts mature. Anna ponnistelujesi kypsyä. The dawn will break. Aamunkoitto sarastaa. Patience is the foundation. Kärsivällisyys on perusta. Wait for the right moment. Odota oikeaa hetkeä. Each day brings you closer. Jokainen päivä tuo sinut lähemmäs. Trust the unfolding of life. Luota elämän avautumiseen. Persistence conquers all. Sinnikkyys valloittaa kaiken. Be kind to yourself also. Ole ystävällinen myös itsellesi. Patience, my friend, unlocks progress. Kärsivällisyys, ystäväni, avaa edistystä. Small steps, big journeys. Pienin askelin, suuria matkoja. Embrace the journey, not just the goal. Hyväksy matka, älä vain päämäärää. Time ripens all things. Aika kypsyttää kaiken. Don't rush, learn to wait. Älä kiirehdi, opi odottamaan. Growth takes time, be patient. Kasvu vie aikaa, ole kärsivällinen. Every moment, a chance to grow. Jokainen hetki, mahdollisuus kasvaa. Success whispers, if you listen. Menestys kuiskaa, jos kuuntelet. The best fruits ripen slowly. Parhaat hedelmät kypsyvät hitaasti. Patience is a quiet strength. Kärsivällisyys on hiljainen voima. Learn from delays, gain insights. Opi viivytyksistä, hanki ymmärrystä. Steady progress leads to mastery. Tasainen edistys johtaa mestaruuteen. Your time will come, keep trying. Sinun aikasi tulee, yritä jatkuvasti. Keep going, don't give up. Jatka eteenpäin, älä luovuta. Patience helps you see clearly. Kärsivällisyys auttaa näkemään selkeästi. The seed needs time to sprout. Siemen tarvitsee aikaa itääkseen. Allow yourself grace and time. Anna itsellesi armoa ja aikaa. Quiet perseverance wins. Hiljainen sinnikkyys voittaa. Trust the process, it works. Luota prosessiin, se toimii. Even mountains were built slowly. Jopa vuoret rakennettiin hitaasti. Your effort compounds over time. Vaivannäkösi kertautuu ajan myötä. Celebrate small victories. Juhli pieniä voittoja. Patience is a virtue, a true one. Kärsivällisyys on hyve, todellinen. Don't compare your chapter 1. Älä vertaa lukuasi 1. Bloom where you're planted. Kukoista missä olet istutettu. The river carves the canyon.
Joki kaivertaa kanjonin. One day at a time. Yksi päivä kerrallaan. Patience brings rewards. Kärsivällisyys tuo palkintoja. Keep your focus, stay strong. Pidä keskittymisesi, pysy vahvana. Slow and steady wins the race. Hidas ja tasainen voittaa kilpailun. Wisdom grows with time. Viisaus kasvaa ajan myötä. Let your efforts mature. Anna ponnistelujesi kypsyä. The dawn will break. Aamunkoitto sarastaa. Patience is the foundation. Kärsivällisyys on perusta. Wait for the right moment. Odota oikeaa hetkeä. Each day brings you closer. Jokainen päivä tuo sinut lähemmäs. Trust the unfolding of life. Luota elämän avautumiseen. Persistence conquers all. Sinnikkyys valloittaa kaiken. Be kind to yourself also. Ole ystävällinen myös itsellesi. Patience, my friend, unlocks progress. Kärsivällisyys, ystäväni, avaa edistystä. Small steps, big journeys. Pienin askelin, suuria matkoja. Embrace the journey, not just the goal. Hyväksy matka, älä vain päämäärää.